lähtiessä Tukholman keskustassa. Tää oli ihan täynnä tää metro ja nyt ei ketään. Nästa, Johanne Lund. Olenko mä ainut, joka on menossa Hasselbystrandiin, eli ihan perälle. Ei se mitään. Ei hirveästi ole lunta täällä. Selvästi sulamaan päin. Suomessa vielä vaan tulee lisää. Hieno keli, arska paistaa. Hasselbystrandissa. Tässä on metrukko pihalle ja nyt pitäisi keksiä, mistä täältä pääsee luistelemaan. Ainakin ranta löytyy tuolta. Näyttää vaan hieman avonaiselta tässä kohtaa. Katsotaan, mistä se paana alkaa. Tää tästä rupee näin. Nyt laulaa niin kevästä. Ei ainakaan keli tästä kyllä parane, ei edes tuulikaan. Tässä on tämmönen hyvin uhuen ja avonaisen näköinen laikko. Varmaan selittää, miksi tämä luistelureitti yleensä päättyy tänne. Ei pääse Tukholmaan asti. Nytkin näyttää siltä, että ei mitään jakoa. Itse asiassa tuolla kauempana kyllä olisi jakoa, mutta ei nyt ehkä vitti lähteä, kun ei ole kaveria. Ei uskalla lähteä kokeilemattomille jäille ja riskaaville. Tässä on tämmöinen laikko. Me varmaan nyt kävelee jonnekin, mistä sitten löytyy se ylläpidetty paana. Hyvin on tossakin kyllä nyt jäätä tullut, mutta ei varmasti tarpeeksi. Se rupeaa loppuun sitten. Se on tämmönen avovesipaikka. Tässä on joku Fortumin tai minkä liian joku ihme laitos. Ja sulattaako tää tätä. Siinä linnut nököttelee jään reunalla. Oskan näköistä, että välillä kuuluu paukauksia, kun jää paukkuu. Tietysti uutta jäätä tullut viime vuonna, kun on pakkanen. Niin railoonta. Joutsen perhe on tässä kanssa sama suvan äärellä. Kaksi nuorta ja kaksi aikuista. Tuli joku täti tähän Joutsen, ei pääsi tunnistamaan, kun se rupesi heti tassottelemaan rantaan. Täytyy taisi tulla ruokkimaan niitä. Hauskan näköistä, että ne vaappuu. Aika isoja pullasorsia. Pulla joutsenia, johan nyt on. Aika muista passuutusta.
Nyt taas löytyy luistelupaan. Tämä on selvästi tämmönen ajetun paanin näköinen systeemi. Ja tästä katsottuna näyttää hyvälaatuisemman paanon. Eiköhän tästä luistimille vielä pääse. Jee jee. No niin, paanilla ollaan. Ei nyt muuta kuin luistimia ja jalkaa. Ja katsellaan mihin sitten se pääsee. On kyllä niin mahtava keli, ei tuule yhtään ja aurinko lämmittää. Tämä upeaa kyllä lähteä tästä matkaan. Vähän on kohva jääpintainen, mutta näyttää ihan kohtuullisen hyvältä, kun tästä pääsee enemmän. Täällä sitä jäällä nyt ollaan. Ei voi kyllä kehua jään pintaa, on tämmönen hyvin möykkynen. Möykkynen tässä on ollut kohvaa, ettei edes mitä sulla on vielä jäätynyt. Ei ole semmoista kauhean rentoa luistelua, mutta kyllä tässä vähän lykkiessä matka etenee ja aurinko lämmittää selkää mukavasti. Tuulesta ei ole juuri minkäännäköistä tietoa. Välillä paukkuu kovaa, kun jää railoon tulee. Täällä onkin hirveästi railoja myös tässä paanalla. Että välillä todella leveitä. Tässä on vähän koko ajan vaarassa, että saa luistimen railoon. Ei tällä paanalla nyt mitään älypitkää lenkkiä tänään tule kyllä tehtyä. Katsotaan nyt mihin asti tää kulkee tälleen nätisti. Minä menen tässä mukaan. Tässä on välillä hienoja taloja. Siinä muuten näkyy nyt kunnon railo. Niin hienoja taloja ja tuolla on vähän isompikin kylä tuolla vasuudessa. Mahtavia kalliorantoja ja on ihan nättiä seutua kyllä. On silleenkin huomattu, melkein on liian lämmissä. Tää vähän vähentää kuteita. Mut tosiaan jään pinta voisi olla parempi. Uudet luistimet toimii hyvin, uudet monot toimii, vaikka onkin vähän isot, mutta kun oikein pistää kiinni, niin näillä pääsee. Tuuletut sauvat on vähän, no niin se on ollut vähän liian pitkät, että ne pitää lyhentää vielä. Ei ole hyvä lykkiä nyt tällä hetkellä. Niin. Jaha, tauon paikka. Tuli vähän niinku umpi perään. Se olisi nyt niinku maasta taivaalle, jos meinaisin jatkaa. Täytyy nyt vähän aikaa pohtia, että tässä 16 kilometriä matkaa tullut nyt taakse. Siinä on muutama joku sivulenkura, mitä voisi käydä tietysti palatessa tutkimassa. Ja ei toi nyt kovin häävi oo tuo paana, että musta ottaa sukset, koska tuossa toi lumi on ihan kivikovaa vieressä. Ja siinä olisi ollut tasasta vaikka kuinka. Suksilla olisi päässyt ihan huikeita hyvin tulee, mutta luistimilla on vähän vaikeaa. Täytyy nyt funtsia, että käännynkö tässä takaisin vaan jatkanko vielä. Kello on vasta 11 kuitenkin. Päätös oli, että matka jatkuu. Hello. Hello, where come you from? From Hammelby Strand. Hammelby Strand? Yeah. Okay. Yeah. Do you know if it's better on that side? Yeah, it's very good to Sigtuna. Okay, because that is not very good. Not good? No, very bumpy. Aha, okay. Yeah. Okay, then I should go that way. You have to walk a little bit there, 200-300 meters, but it's very nice. Yeah, very good, because that was bad. Okay. Yeah, you will see. The start is better, but after kilometer or two it gets very bad. Okay. And then it's bad for a few kilometers and then it gets a little bit better, but it's not very good. No, I think I'll turn around. Yeah. I'll go back. Yeah. Jaha. Siinähän tulikin jo vähän tietoa, että paan olisi very good tällä suunnalla. Se olisi lupaa. Katsotaan mitä tuli. Tommonen silta piti alittaa. Melkoinen
Tällainen pieni kannas ja täällä on ainakin alkuun hyvän näköistä. Komeita kalliota. Niin kuin kummallakin laidalla ja paana näyttää ihan alkuun ihan hyvältä. Katsotaan, että mies liikkeelle ilman kaata. Joo. Ja nyt tätä ihan verikuudiksi sanois kyllä tätä. Mutta ehkä tästä nyt päästään. Tää ei nyt näytä pahalta ollenkaan. Mitkä sen on möykkyä? Mutta ainakin sen verran mitä tässä näkyy, niin on paljon parempi kuin toinen puoli. Niin muuta kuin kiristää munoja menossa. Hei, jää tärähti. Alla hyvin heilahti koko mies. Tuli railla. Kyllä täällä kulkee muutenkin pari vanhempaa setää. Oli tullut Sigtuunasta. Kyseli tossa just minkälainen loppu. Vähän pelottelin niitä. Kyllä ne siitä selvii. Yksi on jo kaksi kertaa kaatunut railoon. Semmosti vähän täällä. Ja tässä on tosiaan nyt on uusi kävelypätkä. Otin yhden paajan pois, kun mennessä on niin kuuma, ja nyt tässä on kävelypätkä tuolla. Ja erottuuko tässä, mutta tuossa on semmoinen sulapaikka. Kyllä ihan mustana. Pitää vähän kiertää tässä. Sillä tuli tässä just tästä. Nousi vähän vasta tuulta. Senköhän takia tässä on tullut niin hyvin väkeä vastaan. Mä oon ollut tullut väärään suuntaan, mutta kun en tiennyt, että kuinka hyvä tää reitti on. Pääseekö sen? Haukkukallio, täällä on vähän muita. Muuten olisi oikein se, että mä väärä. Eli vasta tuulta. Tuo on Sigtuunassa. Sepön näköinen pieni paikka. Tästä varmaan pääsisi bussilla tai jollakin tukalla. 36 kilometriä on vasta mittarissa. Kello on 20:01. Periaatteessa vielä olisi aikaa. Voisin ainakin käydä jonkun matkaa mennä ja sitten tulla takaisin, jos ei muuta. Vähän tiukkaa voi tehdä vielä Uppsalan kautta. Ei ihan viime tippaan kuitenkin jättää, kun pitää kerätä 7:30 laivaa. Jatkellaan vielä. Siihen loppuu paan. Erik Sundi olisi eessä nyt, niin se pitäisi ottaa pitkä kävelypätkä nyt tossa. Kello tulee 2, mittarissa 43 kilsaa. Mä vähän luulen, että mä en nyt lähde tänne kävelemään, varsinkaan tuo vastatuuli meni aivan liian tiukalle, että mä kerkeisin. Mulla on 3 tuntia mennyt tähän 43 kilsaan. Liikkeellä on ollut aikaa. Jos mä olisin vaan liikkeelle, niin mä kerkeisin just 5 mennessä Uppsalaan. Menee vähän liian naftiksi. Uppsalassa pitää vielä keskustaan mennä erikseen ja muuta. Tai ja nyt sitten tehdä niin, että käännyn takaisinpäin ja otan vähän alamäkeä Sigtuunaan ja yritän sieltä sitten selvitä jollakin kyvillä Tukholmaa. Mulla jää
reilummin aikaa ei tarvitse ressata. Saan vähän nyt naatiskella. Ainut vaan, että tässä on tää paan. Tässä kohtaa tää on nyt ehkä parhaita mitä täällä on ollut. Just tässä ennen Erikssundia, kun tässä on vähän selvästi tullut välillä vettä jäällä, niin tää on tasattunut, mutta muuten tää on ollut nyt pitkään aikaa sitä hirvetä mukulakivipeltoa. Ei se ole kauhean kivaa kulkea. Ehkä nyt otetaan myötätuuli. Kyllä muuten tuntuu heti kivalta, kun kääntää.